No miksi ei? Tehdään vaikka niitä. Saadaan vähän fiilistä tähän peliin. Now that we got the key, we can open that big door anytime we want. Let's explore. Voidaan avata muuten se ovi koska vaan, mutta hei silti. Jos katsotaan vähän paikkoja. Häksillä. Se lupa nyt tänne. Why did you say Tyr felt responsible for what Odin did to the giants? There was an incident shortly after the forging of Mjolnir, when Tyr arranged a diplomatic meeting between Odin and the giant kings. Well, this was when the Long War was young, when victory was still a thing dreamed of and the Jotnar might have tipped the balance between Aesir and Vanir. Odin had persuaded Tyr that the hammer was merely a deterrent, a means to broker peace from a position of strength. Tyr was hopeful to convince all parties they would prosper best through peace. He knew the giants were deeply concerned about the hammer, a super weapon in hands they did not trust. But they trusted Tyr. Tyr always believed the best in people, and taking Odin at his word in his desire for peace, he brought the Raven King to Jotunheim. From there, things unraveled quickly. The giants anticipated Odin's trickery and exposed his true agenda to spy and steal their secret wisdom. You know what? I'll tell this one later. Olisin voinut kyllä käyttää vissiin fast travelia tänne myös. No, ei se mitään. Tutun näköinen paikka nimittäin. Vai onko? Ollaan me täällä oltu, joo. Well, looky who decided to show. Talk to this here ring. What? I can't hear thoughts from rings, Brock. It's talking to me! It's Unvari! Ha! Knew it. He says he went to the Velander mines to observe his mistake. But then the Soul Eater attacked, so as he was being ripped apart, he cast a spell that removed his soul and put in this ring. And then he... What about all his stuff? Unvari had a workshop here with all sorts of posh doodads and ornatory tools. And one beaut of a hammer. He make mention of it still in there? You're upsetting him. Your point? Aika paljon. You folks take Unvari with you and go have a look-see. If you find his hammer, I'll whip up something real nice for you. Ihan loretkin löytyy inventorista. Hey now, don't go forgetting your entry stone. Jaha. Unvari isn't happy about us taking his stuff. I do not care. I'm not gonna tell him that. Siinä on helttiä, mutta sillähän me ei tehdä yhtään mitään. Annetaan on heltit olla siinä, missä ne on. Gift of defense. Behind you, brother.
siitä matoleijonasta. Wow. Nicely done. Siinäpä oli vähän damagen makua jo. Meneekö loppupeleissä aika suureksi button smashiksi vaan? Vaikka mä tiedänkin näitä liikkeitä. Tosi helposti jää siihen, että alkaa vaan painamaan näppejä ja toivoo, että kombo jatkuu. The ring's grief is of little importance, boy. Siellä vaan määrät, että kuinka paljon sitä bodya siellä uppaat Twitchiin, ja Twitchi uppaa sit sun puolesta sen. Että käsket vaan Twitchin uppaamaan, niin se tekee sen sun puolesta. Ei tarvi mitään muuta siitä tehäkään. Jaha. Well, he did not like that. He's warning us not to go down there. Stop listening to the ring, boy. He cannot be trusted. Ei toiminut se. Se toimii. Mitä se tippu? Varmaan sitä häksilveri jotain. Mitä? Tarkeilepäjä vai? Hei, missä mun aseet on? Siellä. Oho! Kato. Niillä on joku yhteistyö. Joku yhteistyö päällä. Ihan mukavaa kyllä striimaajien kannaltakin, että pystyy bodit heittää suoraan tonne. Tonne tupen puolelle, ettei tarvi Twitchissä sitten niitä bodeja katella. Aika moni vihaa just sitä, että pitäis Twitchissä katella, niin... Varmaan juurikin sen takia. Mitäköhän tota... Niin, on siellä on yksi paikka, mutta tuollakin yksi paikka. Mitäkö mä sinne pääsen? Ehkä myöhemmin sitten. Ehkä. Joku hajos. Tämän takia mä en nostanut näitä helttejä äsken. Ei täällä kyllä näy mitään semmoista. Mikä aukasista on, joten sanotaan, että sinne pääsee myöhemmin ja jatketaan matkaa. Hypätään tohon noin. Johon toivottavasti meidän Kratos ei osaa hypätä. Okei, pitää mennä merkittyä paalua pitkin. Pääset siihen kummalle puolelle hyppäämään. Pääset toivottavasti. Kyllä. Hyvä. Se on nimittäin yksi arkku, jonka mä haluan auta. Solid Svarta Halfheim Steel ja World Serpent Scale. Teinkö mä viimeksi loppuun sen setin, minkä mä halusin? Sitten tuli joku uusi parempi setti mun mielestä craftattäväksi. On, sit on niin paljon aikaa taas, kun viimeksi pelannut. Oho! Mitäs sille tapahtui? Tässä tunnimittari meni saman tien täyteen. Silence that ring, boy. I don't know how.
Jaahas. Se ei ollut sen kummallisen. Focus up, boy. Aseet. Aseet! Kiitos. On taas täppäimet ihan ukassa, kun vähän aikaa pelannut. Mähän ostin tuolta Huutonetistä niin ihan iskemättömän Red Dead Redemption 2 15 eurolla. Se oli tosi hyvä löytö siihen nähden, että mä en oo nähnyt sitä pelistä alle 30 hintoja missään, joten täysin muoveissa iskemätön peli, niin 15 euroa. Mun mielestä se oli ihan hemmetin hyvä diili. En varmaan tule striimaamaan sitä, koska mun tosiaan pelejä on enemmän kuin tarpeeksi, niin jos nyt koettais jotain mennä läpikin. Että joskus pääsis jotain läpi. Onko me nyt menossa tonne vai tänne? Hei. Tässäkään mitään kiirettä kyllä tällä pelillä toisaalta, että mä oon oikeasti tykännyt tämän pelin tarjonnasta. Ainoa semmoinen ongelma, mikä tässä on niinku näin, että mun FOV-kamera on liian lähellä hahmoa. Muuten se on niinku ainoa semmoinen pieni kaikki, mikä löytyy. Oikeastaan mitään muuta valittavaa sitten ole. Okei, tonne pitää luultavasti mennä. Mitäs tää tekee? Se on hissi, joka menee mihin? Jotenkin arvasin. Tän takia mä halusinkin testata tämän. Kiitos. No siinä on kyllä ilmeisesti aarekartta. Jos on väärin nähden. Joo. Voi kun noi ei kerro mulle yhtään mitään. Eli ne näyttyy yli jossain mun oikeassa kartassa noin lokaatiot sitten. Kiva lisää. Siinä Egypti Assassin's Creedissä oli samanlaisia aarekarttoja, jotka näytti tyyli. Mitä ne näytti? Joku kuva vai jotain. Ja sitten jonkun tekstin, että missä se voisi olla. Ne oli ihan hauska mun mielestä. Kaikki löysin, mitä mulle annettiin. And a traveler. Guard up. Soul Eater ja Traveler, jaa, okei. Okay. Tää on taas semmonen hauska tappelu. Let's go. Kumpi olisi tärkeämpi tappaa eikä? Traveleri. Mistäpä se? Ei hyvin stunlokkas toi mun hirvi. Aha, kato. Älä koske siihen nyt. Sorry, Teddy. Hello, siä bow. Okei,
ihan väärä kyky. Tää tekee ihan älytöntä lämää toi hyökkäys. Our enemies are strong. Our enemies are strong. And Soli. Olis tuuri traveloi. What do you mean it's your fault? Boy, ignore him. It's sort of tough for me to ignore. Minusta on varmaan tullut ihan konsolinörtti. Mä en oo pelannut PC:llä tyyliin yhtään mitään peliä lähiaikoina. Joko mä oon speedrunnannut Mega Mania tai mä oon pelannut Red Dead Redemption 2. Siitä se tapahtuu. Kasvaaks toi uudelleen? Kasvaa. Kasvaahan se. Doda noin. Kyllä. Transiitio on tapahtunut. Ei voi mitään. Tässä on kaksi. Sä tarvit kolme. Ei. Ne oli yhdessä. This chest will trigger a bunch of traps. Sounds delightful. Uskallanko me avata sen sitten? No, anna mennä. I see no traps. Shard of the elements. You sounded so sure about it. 25% resistance to all status effects, including frost, burn, blind, daze, and poison. Huh. No se on kyllä aika kova. Ei tietenkään mikään hurja prosenttimäärä, mutta jos puhutaan kaikista status-efekteistä, niin kyllähän se nyt jotain antaa. Mororessa. Ei, kuule vielä satoihin tunteihin. Ei kuule satoihin tunteihin vielä, mutta se Egypti-peli oli läpi. Se meni jo. Oho. Siis nää on niin paljon paremmat nää Kratoksen signature-aseet. Tässä mennään ohi. Onks tää vielä joku? It is over. Se oli kyllä ihan paskaa. Ei se nyt ihan paskaa ollut, mutta se vaikeus tässä on kränketty siihen niinku ihan järjettömäksi. Mä tiedän kyllä. Tai uskon niitä arvostelut, jotka sanoo, että se peli on ihan liian vaikea, niin... Ja checkpointit oli vähän missä sattuu. Ei se ollut oikein paras peli kyllä. Onko se ollut jonkun upi, joka heittää nopeammin? On vissiin. Siis sitä kirvestä. Se jotenkin toi matkanopeus on pienentynyt huomattavasti, mitä se viimeksi oli. En mennä. Kaikki on ihan utopiaa. Let's go. Kavari says his workshop is up there. But I know.
Don't trust the talking. Do not trust the talking head. Mä tonne veteen voi mennä. No ei voi mennä, koska rajatut paikat. Hello, hello. Pitäisikö käyttää? Vois melkein. Mitä? No ei, se meni ohi! Wow, mikä minun osu oikein? Muna che kuna! Summona se peura. Mikiköhän minun oikeesti osu? Eiks, siis, mitä minä kerkesin mun helttejä näkemään, niin mulla on silleen, että joo, ei mitään hätää. Ja sit yhtäkkiä boom, sulla punaisella on. Create a small defensive zone that prevents Kratos' attacks from being interrupted. Reduces the amount of damage he takes. When upgraded, it restores a small amount of health as well. Huh. Jaha. Sehän kuulostaa melkein niinku hyvältä. Aika jännä toi mun heltti juttu tosiaan. Mä olin ihan sata varma, että no tähän voidaan tappaa nopeasti, ei mitään hätää. Ja... Father, please, just listen. Invari's crew did something bad here. He's glad you destroyed his lab, and he's sorry he kept trying to trick us. His hammer is just through this gate. Yhtäkki mulla oli melkein nolla helttiä. Mulla muuten talismani on latautunut jo, että mä ladataan vähän helttiä, kun sitä kerran voidaan käyttää. Ne oli kyllä hyviä ne kyvyt. Tai aseet, jolla on se bonus, että voi tietyn prosentilla prokata se helttipursti. Look here. Onko siinäkin yes, treasure-mappi? Mitäs siellä on? Lore. Removing an ancient soul and domesticating it as a beast of burden was surprisingly easy. They followed my every command and appeared to possess no free will, sense of self-preservation, or even hunger. Well, not until it turned poor Lit into ashes. Not even his soul remained. This is a fine hammer. Invari says thank you. This is a fine hammer. Tää oli sivutehtävä, by the way, kaikille, jotka ei tiennyt. Jaa. Tämähän näyttää siltä, että tämä pitää tukea sinne ja sit tapahtuu näin. Tchäh! We will talk to the blue one. Oho, mulla on nyrkit vaan. Ei se mitään.
Nyrkit vaan. Mitä mä millään muulla teen kuin nyrkeillä? Jaa, se meni tänne. Ei tänne kyllä jäänyt varmaan mun mielestä yhtään mitään. Tuleeko lopputappelu vielä kenties? Helppo. Ai ai ai, kun se Amari jätti nää noin, heldit ja kaikki taakse. Kato miten taktista. Vauhti. Here, the alchemist's hammer. His spirit is a nuisance. Yeah, Anvari always was an asshole. Hell of an alchemist, though. Hand him over here and I'll melt him down. What? You're going to melt down your friend? A trapped soul's what I need to give your reward some extra oomph. You don't want it? Father, we can't do that. Here, you hold on to him. He's really useful, I promise. Fine. So long as he proves his worth. Very high perk activation chance to grant a help burst on any successful runic attack kill. My brother and me got a new project. Come see us at the temple if it so please you. Now you're talking. Eihän mulla ole mitään Plates of Chaos upgrade löytyy. Sehän mun opataan tietenkin. Wouldn't wanna be on the receiving end of those. Ei oo upattu vielä ihan täyteen. Niin täällä on jotain Ivalli's Rusted Armor, Niflheim Aloe and Mist Echoes. Tää on ihan hemmetin hyviä epikkejä. Jostain pitäis saada Smolderin embereitä. Myydä sille noi. Oh, ei oo mitään myytävää. Sulla on Resurrection Stonekin päällä, joo. Paljos mulla on Pure Essence of Realms. Se vois upata tän hemmetin Aegir's Protectionin. Nupa taas. Always a pleasure. Now go fuck yourself. Kyllä. Taas se päälle toi Aegis Protection. Se on kaksi sokettipaikkaakin. Mitä tää tekee? Antaa kaikki statseja lisää. Runic attack kill. No niin, se on just se minkä mä halusin laittaa kiinni. Increases all burn damage. Ei se kyllä ole hyvä. Tää antaa niinku kaikki plussaa. No joo, miksei. Katsotaan mitä se nyt tekee niinku käytännössä tää kyky. Meillä on expaa paljon. 18,000. Okei. Otetaan täältä uusia kykyjä. Switch stance attack, whatever. Mitäs tää tekee? The Spear of Chaos attack creates a minor fire explosion on contact. Nice. Okay. Entäs minun poikani? Kaikki on upattu. Kaikki on upattu. Täällä on vielä ihan kaikki. Aika olla vähän siihen mallilla, että kaikki muut on upattu paitsi mun noi kyvyt. Eli ne löytyy täältä.
Ne vie sit vähän enemmän expaa kuin muut. Now fuck right along. Eli mitä tää tekee? Se muuten kesti aikaa hemmetin kauan. Se kesti kyllä aika kauan, verrattuna siihen mitä mä olin sen kestävän. Eli se ei oo siis täysin kuolemattomuus kumminkaan, se on, siin lukee vaan reduces damage. No, pitää muistaa toi. Tuta. Hätikö on avattu se 1 100 000? Eiköhän me jatketa päätehtävää. Broma! God. Maybe I can fly. No, no! Gods too must stay on the path, I promise you. I'm confused. I always heard that Baldur's mother was Frigg. Aye, Frigg. Well, that's more of a pet name, you see. It means beloved. Something Odin called Freya after they wed. Out of affection at first, or so I like to believe. As things turned sour, it became a way to manipulate the truth. Odin didn't want Freya, a Vanir goddess, getting credit for anything in Asgard. So anything worthy she accomplished was attributed to Frigg. Like being Baldur's mother. That's right. Freya was Baldur's mother all along. Semmonen. Okay. My brother and me got a new project. What do you want? With the whetstone and hammer you've retrieved for us, Brock and I can construct the Dvegrathikr, dwarven armor of legend. We just need 3 more mythical ingredients before we set to hammer. Which are? Dunno. Armor's pure legend, and the details is fuzzier than a wolver's butthole. You expect us to find parts from a legend? Oh, Motsognir, the dwarf king, found 2 of them. Everyone knows that. But when he went looking for the 3rd... Poof! He vanished. Maybe he'll find some clues at his stronghold in Konungsgard. And looky here. A Konungsgard entry stone. It's got your name on it. How fucking strange. Jaa. Mennään sitä kettoon. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Northwest of here, behind the Svartalfheim Realm Tower. Large stone structure, creepy atmosphere. You'll know it when you see it. Walter Brothers, back in action again. Eihän mulla oikeesti ole näin paljon sivutehtäviä tekemättä. On vissi. No mikä toi on? The Valkyrie High Council, okei. Okay. Oh, I can't wait to get started. Never think I'd see such a day. Tehän nää sitten. But it feels right. Especially for this. Ihan koska vaan met sisäisen. Kiitos. What do you think, Mimir? What does Baldur want with us? Well, let's look at what we know. Baldur is Odin's finest tracker, bar none. If he wants you, you have to consider the possibility that Odin wants you. And as for what Odin wants, on this I have some expertise. What could we have that Odin doesn't? He's like the king of gods. Of the Aesir, aye. But his reach is not unlimited. And where he cannot reach, he is preoccupied with going. He certainly tortured me enough about it over the years.
we can. Onko tässä joku juju, millä sen saa nopeammin aukastua tämän oven, vai onko se aina tämmönen? This is it, right? The Rockstall? Aye, lad. The Council of Valkyries. The Valkyries are of Valhalla, are they not? Glad to see you're paying attention, brother. You are correct. Valhalla, the Great Hall of the Einherjar, is their home within Asgard. But while there, they are subject to the scrutiny of the Allfather himself. And relations between the Valkyries and Odin were tense during my tenure as his advisor. Why? Well, that's an even longer story, lad. For now, why don't we look around for some clues? Place the aid help. You're back. Come here. Who is she? Gunnar, Mistress of War. After any conflict, big or small, she would be first on the scene. Mistress of War. Been sussing out the worthy spirits for a free trip to Valhalla. A gruesome task, but she took great pride in it. Any conflict? Impossible. It's true. She had help from her sisters, of course, but Gunnar was always first to arrive. Her judgment of the fallen was unparalleled, and an invaluable resource to Odin. She was one of his favorites. Mormelkki. Yhden sivutehtävän on tehnyt. Mut onko monta... En mä oo tappanut kaikki 8 valkkaria. Enkö vaan? This is none other than Geirdrifull, the master of arms in Valhalla. Responsible for arming and training Odin's Einherjar. His what? His army, come Ragnarok. The entire reason Valhalla exists, you see. The Einherjar wait in the Great Hall endlessly, feasting, drinking, and fornicating themselves silly. Once Ragnarok begins, Odin calls them into service to fight on his behalf. Geirdrifull had her hands full training that lot. Okei, se oli vahingossa löydetty treasure mappi. Selvä. Noinkin pitäisi kaikki löytää. This, my friends, is Kara. Kara. Now, Valkyries are volatile by nature, but Kara, the lass is wild storm personified. A wild storm? Aye, calm and collected. Then the air would shift and the fury of her storm would unleash. It was beautiful in a way, assuming you could find proper shelter. Her tears would cleanse the blood-soaked... And here we have Eir, the healer. A Valkyrie healer? Strange. Eir was strange, as a matter of fact. Very quiet, very calm. Yeah. Where her sisters were violent rapids, Eir was a gentle stream. She healed the wounds of both mortals and gods. And even a certain all-knowing sage who once drank too much and fell off a mountain. Not my proudest moment. Kyllä, ei ole lähelläkään tapettu kaikkia vielä. Sitä mä mietinkin, että ei ole voinut olla näin, eikä olekaan. We haven't killed all of them yet. Ei se mitään. Toi on kyllä yksi tehtävä, mikä mä haluan tähän loppuun. Eli toi on yksi tehtävä, toi Place 8 Valkyrie Helmets. Mulla on vieläkin toi Hemetin Bone juttu tekemättä. Voi suodana. Onks siinä kaikki? No, tuolla on joku Time Heals All. Mennään suhtaa tonne. Oho. Hyvä. Väärä näppäin. Onkohan toi lähimpää sitä? Vähän nuo kaikki. Kaikki valkyrit on Luhanurista. Tosi vaikeet. Aye, it ranks among his foremost obsessions. But that doesn't make any sense.
Oh? When did I stop making sense? Except for one thing. You are headed for Jotunheim, so he was right. Well then, clearly you've been listening. Ja ovi. Katsotaan, että siellä on joku checkpointti. Siellä. Ei oo kovin fast travelia tämä. Defeat the remaining Valkyries, joo. Toi on se, mitä mä olen tekemässä. Miks mun kompassi ei toimi täällä? Olis kiva, se toimis. Mä oon kai menossa oikeeseen suuntaan. En mä tiedä, onko se täällä vai ei. Ei taida olla. Damn. Niin tää, varmaan tää koko kiekko tässä tarkoittaa, että se ylemmäs pääs. Onko se sitten... Missäkä toi mahtaa olla? Tuolta kautta, kun sinne pääsee sitten. Hell if I know. Ennen kuin tossa alussa ei oo kompassi. Luulisin, että se olisi koko ajan aktiivisena, kun sen kerran saa, mutta ei sitten. Eihän nyt ekassa paikassa semmoista saa olla vielä. Mitä tapahtuu? Sais noit sivutehtäviä tehtyä loppuun. Ettei ne jää tonne kummittelemaan. Okei, okay, no tossahan se lukeekin. Fafnir Storeroom Entrance. Fafnir. Okay. Tell me again how Odin knew we were going to Jotunheim before we did. Odin is extremely clever, you see. Nearly as clever as he thinks he is. And he's a collector of prophecies. If it's about the future, he adds it to his collection. Helps him style himself as all-seeing and all-knowing. But of course, the idea is control. Control of the future, control of his fate. He'd control every realm of every land in every world if he could. Every potential pocket of resistance, he seeks to eliminate. Even if you've never posed a threat before, he may think one day you might. So you see, it's not important how he knew before you did. It's important that he was right. Voi ihan Mimirin tein. Hopefully you'll find some clues about the three legendary ingredients inside the stronghold. Bla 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 bla. Sitten me ollaan tullut keräämään tän. Hello Chris, kiitos hostista. Jakamisesta. Joo, ei mitään tää.
En mä halua teitä vastaan tapella. Kai se pitää nyt. Loakki. En ois halunnut, mutta kun... Halusitte sitten ite kuolla. Ei ollut mun syy. Se oli vahingossa löytyy stressor mappi siitä vai? Ai vitsi, hienosti. Se oli kyllä ihan taas vahingossa. Mä en ole koettanut löytää niinku kertaakaan mistään, mutta ne vaan sattuu aina tulemaan käteen. Puoli vahingossa. Sulle piti tulla kertomaan, että isäs on kuollut, palaps. What are you fool? We found your son. He was betrayed too. And we found part of his journal. It sounded like he regretted killing you. Fat lot of good that does me. How'd he go out? He died fighting? We found four corpses near his. They were decapitated. Ha! Vandrid always did keep his sword nice and sharp. A lesson he picked up from me. He's a backstabbing bastard, but... knowing he's in Valhalla sets me at ease. Thanks. We did a good thing. Bonus to all stats. That thief did not deserve the peace you gave him. No. Bonus to all stats. Sehän nappaa mulle. Kiitos. Maybe so. Still. Mitäs muuta täällä on gouleissa? Unlock the realm of Muslafheim. Okei. No mennään tekemään toi Hail to the King. Kaikki valkyrit pitäisi tappaa. Jaa, no tehdään tulee, kun se kerran siellä on tekemättä. Good to help people. Even the dead ones. So much like your mother. Ei, jatketaan vielä päätarinaa. Tehdään muita juttuja. Hopefully you'll find some clues about the three legendary ingredients inside this stronghold. The Anatomy of Hope. Kind of sounded important. I'm sure it's nothing. He just said the boy seemed familiar to him. Maybe. That's impossible. Well, I
quite agree. Unless, perhaps, he refers to something yet to be. It is said that when Jormungandr and Thor battle at Ragnarok, their clash so violently shakes the Tree of Life that it splinters, casting the serpent backward through time, even before his own birth. That is madness. Well, I did say not to concern yourself. Tales. I'm glad Brock and Sindri were able to work out their differences. Now they are twice as irritating. Ah, I think it's nice to see them trust each other again. Täällä on se paikka, mitä me viimeksi pystynyt tappamaan. Pitäisiköhän ne hoitaa tätä samalla pois? Govi's bones. What will you say to her? To Govi? Mother, what have you left unsaid? I just want to know if she's okay. She's dead, boy. I know that. I don't understand. Jesus. Silti näyttää olevan yhtä vaikea paikka. Wow. Oli silti lähellä, melkein kuoli. 8/18. Close. Mikä se olikin siellä huuteli? What would you say to me? Nothing. Nothing? There is nothing left to say. What about everything we've done so far? Mitäs ihmettä? Mikä trolli siinä on? Talking to the world serpent? We've done so many amazing things. I just want to tell her about it. Almost there! Death Eater. Se on ihan bossi olevin. Ohi hemme. No ihan älyttömästi kyllä hiilaa. Melkein saman verran kuin se viime. Toi lämä, mitä se tekee. Siis toi mun isku. Ah, okei, okay, te voi itse tuhota.
Tää oli vähän huonompi juttu, mutta mä en näe mitään. Oh shit. Massive shockwave attack that sends all enemies flying back. Okei, se korvaa minkä. Maybe not a bad idea. Healing empowerment. Harry Potterin kyllä selvästi kopioitu. Okei, no kyllä tää parantaa enemmän kuin se meidän aikaisempi talismani, että ei epäilystäkään. Jos sä siis olet koko ajan tässä keskellä tätä ympyrää. Mulla on kaksi tämmöstä. Tämmöstä iskuja, jotka keskittää hyökkäys tuohon keskelle. Nice. Okei. Se oli aivan random tyyppi, mä en siis ole tommosta nähnyt täällä ollenkaan, mutta okay. Kiva tietää, että näitä bosseja on niinku ihan randomisti joka puolella. Tai sit meillä joku paikka jäi kattomatta välistä ja peli kertoo, että tuolla tonne spammas tommonen tyyppi. So what happened after Odin was cast out of Jotunheim? With magic, they expelled Odin from their realm and cursed him never to return. Frustrated, Odin visited his fury upon the giants of Midgard. Thor unleashed Mjolnir's might upon any giant he could find. None could stand against the tide of slaughter that followed. And at last, it seems, with Tyr's aid, they retreated. The tower disappeared, no giants could be found in Midgard, and no man nor god has set foot in Jotunheim since. New Bodok. En oo muka käynyt täällä ennen vai? Bothar. Are you okay? No, son. My goods are underwater. My men are drowned, and yet their bodies continue to walk the beaches. Hellwalkers. They plagued these lands. I was their captain. They died because of me. But these abominations sully their memories. I will find a way to free them from their tortured state. In this, I am determined. The thunderstorm scattered all three of my ships across the lake. I know not what I did to anger. Ja lisää sivutehtävä juuri kun mä halusin niistä pois! Shite! No, tää oli paikka missä mä oon käynyt, niin kaipa tuolla hallittavissa on. Tämähän on kiva, kuin kiva ruuni. Kerrankin semmonen talismani, josta on oikeesti jotain hyötyä. Se viimeinen hiilinpursti talismani on ihan paskaa. Sillä hiilimäärällä ei paljon tehnyt yhtään mitään, mutta tällä jo tekee. Huomattavasti. Saadaan parannettua haavat. Taistelun välissäkin. Oi oi. Ne oli muutenkin heikkoja. Jaha. Yes, sir. Hei, siinä oli lisää mun rageja. Another map. Great. Oh no. En tule ikinä löytämään näitä. Siis monta mulla näitä oikein on. Aika paljon.
No, jos siellä katot vähän tarkemmin kuvia, niin kyllä noista varmaan saa sen verran selkeä, että tietää missä ne about on, jos alkaa ihan niin kuin etsimällä. Mutta, ehkä tuo on sitten semmonen asia, mihin mä en kumminkaan kuski. Vaikka se luutti kyllä näytti olevan aika hyvää. Se. Toisaalta ei kiinnosta. No joo. Tehdään nyt sivutehtävät kumminkin. Kaikki mitä pystytään tehdä. Huh. Takasin. Se on varmaan pelkkää häksilöä. Nyt kaikki pitää kerätä. Kaikki kerätään. Noniin. Olipas kusiseen paikkaa laitettu. Joutui mennä vielä takaisin. Hyi. Skulli, kyllä. The final bone. Yeah. We might as well return them to the spirit. Maybe he will keep his word. I know she's not coming back, okay? I know. I just... Never mind. I just gotta return the bones. Oot siellä siellä? Joka murisee. Vai mikä tossa on? Oot sä siellä, okei. Kuka sinä olet? Mikä sinä olet? Jaa, oliko se... A dragon tear. No, se on kuollut dragoni. Ilmeisesti mut tapettiin. Mä en kuumotti mennä lähemmäs, että jos se alkais reagoimaan jotenkin meidän läsnäoloon. Ei alkanut. Joo. Purunut siihen. Vähän kuumottava paikka. Missä mä nää? Ah! Se on mun peura aivan mahtavaa. Se vasta tunnokkaa kaikille. Alaleuka kokonaan irti. Feels bad, man. Fies Vulver. Kato, turreja. Tästä plänttikin tykkäisi. Onpa täällä ennen ollut, mutta ei tää kyllä tän näköinen paikka varmaan ole koskaan ollut. Voin olla aika sata varma tästä. Jotain on tapahtunut. Vai että sulle pitäis tehdä... Discovered opportunities for hunting and trade in these lands. I gave up my search for Jotunheim long ago. Leave that for the younger, more hopeful men. But I was overeager, and my men paid a heavy price. Your men paid a heavy price. Ei, en siis välkyreitä eti vaan. Voitan näitä sivutehtäviä tehdä. Se on kyllä sivutehtävä myös, mutta... Pieces of scattered corpse make for a piss poor soul. Nää mitä mulla on tekemättä. No hope for Valhalla or Helheim when your arms on one beach and your head's on another. Why not ask the spirit? I'm sure he will be forthcoming with answers. Jos näistä saisi jotain jännää. Tääkin oli yksi tehtävä, mikä me saatiin aika päiviä sitten, mutta... It's my career! And if you mean to make your career as a counselor to kings, you can't very well rule out petty maniacs. Available positions are scarce enough.
My first master was a cool piece of work as well, but I learned through him the enduring power of wit, which served me well with kings and gods alike. But I can't tell you the story later. You'll focus up, boy. Oho, ei noin pitänyt tehdä. No, ottakaa kivi. Ottakaa toinen kivi. Speedrun taktiikoita. You are one vicious son of a bitch. Sitten, kiitos. We have collected the rest of your woman's corpse spirit. Show us this magic you have promised. Ah, oh, my sweet Gulvig. Gulvig. Roll again. Rise, dear Gulvig. Awaken, O powerful Gulvig! Erni Ukar Birthjast. She says she'll honor our request. Erdi Fagnar. And reunite us? In Gauders! Okay. Olipas yllätys taas. Hetkinen. No niin. Löytyy ekaan oikeet nähneet. No niin, tapetaan tää Gulveikki. Kato tuot lämää, herra jumala. Lämää. Joo joo, ihan sama. Tankataan vaikka se. Tankataan vaikka se. Kuuluu siellä viimeisiä sanoja. Se on ihan normi. Mikä se on? Mitä noi oli? Jotain. Jotain vihuja. Jaa! Oho! On sen verran lämääläksi. Lämääläksi. Helppiä. Tapetaan nyt nää aikana. No. No! Ei ku väärä näppäin. Edelleen väärä näppäin. Tuonne. Ja se on siinä. All right. Say it. I told you so. I told you so. You are naive, foolish boy. Okay. This is true as well. But do not take your disappointment out on me, boy. Take it as a lesson. Yes, sir. No more trusting spirits. Niin, pikkupoika. Mitä sun isäs sano? Mitä sun isäs sano? Oliko tämä nyt hyvä idea? Katsotaas, mitä tää tarkoittaa. Missä näitä on? Niitä on tuolla. Minkälaisia kohan poikia ne mahtaa olla? Odotaan siitä selvää. Poikia, miehiä, naisia. Mitä tahansa. Toikin oli joku low-leveli bossi, mikä me äsken tapettiin. Toi Gulvikki. Sen takia mä tein häiriötöntä lämää siihen. Oh yes, my first job.
I couldn't have been much older than you when I started. A fairy king's errand boy, an unofficial jester. By night, my mates and I had the run of the forest. Good fellows they called us. Knavish spikes to the last. We'd get up to all manner of mischief, making fools of the local mortals. But as long as our lord was kept amused, we were spared the consequences. Then one day he's not amused, and I saw fit to move on. Thankfully, the ages and roads traveled since then have turned me from that merry wanderer into the paragon of virtue you see before you today. Tässä pelissä on ihan älyttömästi tehty dialogia näille, kun siellä kävelet jonnekin. Esimerkiksi siellä hemmetin teleporttirealmissa ja sitten tää, kun sä oot tässä sun paatissa ja niin kun ihan älyttömästi dialogia tehty. Siitä kyllä suuri plussa. Ja ne ei ole todellakaan niin kuin saman toistoon. Uskomatonta. Jahas! No sielläkö seitä on? Onhan teitä. Oho! Hei, täällä on yksi tommonen judu. Were all those guys part of his crew? Yep. That's a tough crew. And all were his responsibility. That's a lot of responsibility. Does it frighten you? Responsibility. Oh. Healing empowerment. No, I don't think so. I mean, I think it used to, but not as much anymore. Why is that? Well, being out here with you makes me feel more grown up. Hmm. Täytyy muuten yksi artefakti. Nice. Here's braziers, a symbol of the light that binds all realms together. Why would he use those strange runes, though? Now you mention it. Ah, se on paikka, josta tulee örkkiä. Mistä sä toi mun? Algermeim! Kato, kun ne on tunnautunut. Ai että tää on mahtavaa, kun ne tunnautunut. On helppo. Saatteko te mitään selvää tästä? En minäkään. Rämpötän vaan painikkeita. Jee, 9 kautta mitä 18 kun niitä oli. Dust the Realms. Pari helttiä. Tai hiilata vähän. Tää tehtävä ei varmaan ollut auki ennen kuin tuo vedenpinta laski. Mä uskoisin niin. Getting a letter here and there. But we need the rest of the language disc. Hei, katsos mikä tuolla on. Voittamaan looginen. Olen niin looginen aina näitten asioiden kanssa. Totta kai se ei ollut auki. Voi vielä vuosana droppaa. Oi. Tarkka silmä. I can't translate this without the whole cipher. Aijaa, no älä sitten käännä sitä, kun sulle ei ole tarpeeksi opetettua materiaalia. Tää on ollut kyllä uskomattoman hyvä peli. Aivan helvetin hyvä peli. Tarpeeksi haastetta. Tarpeeksi No ainakin pitkä. Vieläkään lähelläkään loppua varmaan.